kävellään reitti tästä Oodin ovelta, missä on toi Kavionkopsen äänimajakka Kaisan tunnelin läpi. Ja sitten meillä on käytössä Myhmoveo, joka käynnistää nämä Kaisan tunnelissa olevat äänimajakat. Muuten siitä kuuluu vain toi linnunlaulu. Eli ensimmäisenä ylitetään katu ja siinä lähti joku työkone samaan aikaan tuon viestin kanssa käyntiin. Nyt kuuluu Tunneli johtaa ratapihan ali Kaisaniemen puistokujalle. Tunnelista on yhteys myös rautatieaseman jalankulkutunneliin, josta on pääsy raiteille. Eli tää on nyt ensimmäinen näistä sisääntulon majakka ja seurataan tätä ohjaavaa raitaa Kaisan tunneli. Tunneli johtaa ratapihan ali Kaisaniemen puistokujalle. Tunnelista on yhteys myös rautatieaseman jalankulkutunneliin, josta on pääsy raiteille. Seurataan tätä ohjaavaa noppakiviraitaa eteenpäin. Tullaan kohtapuolin risteykseen, josta voi mennä Elielin aukiolle. Ja siellä kuuluu seuraava äänimajakka risteyksessä. Eli nyt tullaan risteykseen oikealla puolella Kaisan tunnelin pyörätalli ja lähtee haara, missä on toi äänimajakka. Ja seurataan sitten tätä haaraa oikealle. Eli nyt se viesti kuuluu meidän takaa. Ohjaava raita päättyy tähän risteykseen, missä on sitten seuraava äänimajakka. Suoraan edessä on raiteet 9 ja 10. Yhdystunneli Kaisan tunneliin. Yhdystunnelin jälkeen kulku Töölönlahden kadulle on vasemmalla ja Kaisaniemen oikealla. Okei, ja palataan, se oli toi viesti, palataan takaisin tää yhdystunneli. Yhdystunneli Kaisan tunneliin. Yhdystunnelin jälkeen kulku Töölönlahden kadulle on vasemmalla ja Kaisaniemen oikealla. Ja tullaan siihen varsinaisen Kaisan tunnelin risteykseen tätä ohjaavaa raitaa pitkin. Yhdystunneli rautatieaseman jalankulkutunneliin ja laitureille. Yhdystunnelin jälkeen kulku raiteille 1-8 ja Kaisaniemeen on vasemmalla, kulku raiteille 11-19 ja Elielin aukiolle on oikealla ja hissiraiteille 9 ja 10 on suoraan edessä. Eli se kertoi ton äskeisen yhdyskäytävän reitin ja nyt käännytään oikealle, jatketaan taas tätä varsinaista Kaisan tunnelin pääreittiä. Vasemmalla puolella on pyörätiet ja täällä oikealla puolella on jalankulku ja tässä keskellä kulkee sitten tämä 3 noppakiven ohjaava raita. Mutta yhtä hyvin voidaan siirtyä tänne oikeaan laitaan, missä on sitten niin ikään taas 4 noppakiveä ja tämmöinen tasainen betoniseinä, mitä pystyy hyvin seuraamaan tässä. Seinän vieressä alkaa pikkusen nousemaan ylöspäin. Kun tullaan ulos tunnelista, niin tässä on sitten myöskin käsijohteet oikealla puolella. Ja nyt alkaa kuulua jo sitten toi tunnelin suulla oleva Kaisaniemen puiston puolen linnunlaulu.
Ja nyt kuuluu 2 äänimajakkaa yhtä aikaa. Ja tultiin ulos ja sitten kävellään toisinpäin tää vielä, niin sitten kuunnellaan noiden Kaisaniemen puolen majakoiden viestit erikseen toisessa videossa.